Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje, luku 5, jakeesta 1 tuonne 11 saakka. Ja Toivo Kollon suuri ilosanoma on käännös. Mutta ajoista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa. Tiedätte näet itse varsin hyvin, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä. Sillä kun he sanovat, on rauha ja turvallisuus, silloin yllättää heidät äkkiä turmio niin kuin synnytyskipu raskaana olevan vaimon, eivätkä he totisesti pääse pakoon. Mutta te, veljet, ette ole pimeässä niin, että se päivä yllättäisi teidät niin kuin varas. Sillä kaikki te olette valon lapsia ja päivän lapsia. Emme ole yön, emmekä pimeän lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit. Sillä jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat, ja jotka juovuttavat itsensä, ne ovat yöllä juovuksissa. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit, pukeutuneina uskon ja rakkauden haarniskaan, ja kypäränä pelastuksen toivo. Sillä Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen ansiosta, joka on kuollut puolestamme, jotta me valvoimme tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Sen vuoksi kehoittakaa toisianne ja rakentakaa toinen toistanne, niin kuin teettekin. Eli tarkkaa päivää ja hetkeä, milloin Herra Jeesus tulee toisen kerran, niin sitä me emme tiedä. Sen tietää yksin Isä taivaassa, joka on yksin kaikkivaltias. Eli tässä Herra Jeesus on saanut kaiken vallan Isältään. Ja sitten Paavali tässä kertoo, että tiedätte näet itse varsin hyvin, että milloin se Herran Jeesuksen toinen tulemus tulee, että missä aikakaudessa silloin eletään. Se tulee niin kuin varas yöllä. Eli yöllähän ihmiset nukkuu, kun varas tulee sisälle. Eli samalla tavalla laittomuuden päästessä täyteen valtaan, niin ihmisethän nukkuu täyttä hengellistä unta, siis semmoista sikeää hengellistä unta, kaikki hengelliset aistit turtuneina, synnin pettämänä. Siinä ajassa, kun Antikristus on Jumalan sallimana vallassa 3,5 vuotta, niin niiden päivien jälkeen, ja tarkkaa päivää ja hetkeä me emme tiedä, kun Herra Jeesus tulee, ja tulemuksessaan tuhoaa Antikristuksen. Ja se tulee silloin, kun he, eli jumalattomat ihmiset, sanoo, että on rauha ja turvallisuus. Eli se on nimenomaan valheellinen rauha ja valheellinen turvallisuus, kun ihmiset synnin pettämänä ovat totalitaarisessa kontrollissa sillä tavalla, että he elävät se täydellisen laittomuuden valtuuttamana. Annetaan ihmisille lupa elää kaikenlaisessa luonnottomassa seksuaalisuudessa. Kaikki homoseksuaalisuus ja muu rehottaa. Ja siinä tilassa, kun on se synnillinen elämä, on ikään kuin laittomuuden Suomen valtuuksiin turvattu. Se on semmoinen todella niin kuin kieroutunut tilanne. Tällä hetkellä me eletään tosi kieroutuneessa yhteiskunnassa ja se tulee menemään yhä pahemmaksi, kun laittomuus pääsee yhä enemmän valtaan. Ja se on sellainen valheellinen turvallisuus, ja se on nimenomaan niille, jotka on synnin sokaisemassa tilassa, elävät kaikessa älyttömässä jumalattomuudessa, niin heille se on se valheellinen turvallisuus. Ja niille, jotka tuovat esille sitä valhetta, missä he elävät, niin heidät heitetään yhteiskunnan ulkopuolelle. Ja he, jotka näkevät sen, niin heille ei ole olemassa niin kuin valheen suomaa rauhaa, vaan valhe käy kaikella voimalla Herran Jeesuksen omia vastaan. Ja osa tapetaan, pistetään vankilaan ja niin edelleen, mutta Jumala on voimallinen pitämään huolen kaikissa tilanteissa, koska Jeesus on voittanut synnin ja saatanan vallan ristillä. Ja silloin, kun Herra Jeesus tulee takaisin, niin kaikki, jotka elävät synnin pimeydessä, niin se Herran Jeesuksen toinen tulemus yllättää heidät. Se turmio, niin kuin synnytyskipu raskaana olevan vaimon, niin kuin lapsi kasvaa naisen kohdussa.
koko ajan paisuu se vatsa, niin sitten ne synnytyskivut tulee, niitä ei päästä pakoon. Samalla tavalla se syntikuorma, pyhä pyhittyy, saastainen saastuu. Se, joka elää siinä jumalattomuudessa, se menee yhä pidemmälle siinä jumalattomuudessa, että ikään kuin se syntikuorma kasvaa ihmisessä ja hän ei näe omaa tilansa, ja kun Herra Jeesus tulee takaisin, niin se hänen tilansa, jumalattomuutensa tulee esille. Jumalan vanhurskaus sen tuo esille. Herra Jeesus tuo esille sen tulemuksessaan jumalattomuuden niissä ihmisissä, jotka eivät ole ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Ja he eivät pääse pakoon sitä. Siellä ilmestyskirjassa sanotaan, että ihmiset pyytää, että vuoret kaatuisi päällensä ja niin edelleen. Muistaakseni ilmestyskirjassa oli siitä. Voin olla myös väärässä. Ja Paavali puhuu sitten, mutta te veljet ette ole pimeässä, eli te, jotka olette Jumalan omia, te elätte valon lapseudessa, valon lapsina, ja antakaa valon valaista yhä enemmän teitä, teidän kauttanne, tulkoon Herran Jeesuksen kirkkaus esille. Eli me elämme, vaikka tämä maailma muuttuu yhä pahemmaksi, niin me eletään Jumalan lapseudessa. Ja se on myös merkki siitä, kun laittomuus lisääntyy, niin vainot ja ahdistukset lisääntyy, koska saatana hyökkää yhä voimallisemmin laittomuuden päästessä enemmän ja enemmän valtaan, niitä kohtaan, jotka ovat Herran Jeesuksen omia. Ja silloin kun me nähdään Herran Jeesuksen uskon kasvun kautta hänen tuntemuksessaan aikojen merkit, me ei eletä silloin synnin pettämänä, että se pääsisi yllättämään, vaan me nähdään aikojen merkeistä, että se on lähellä se päivä, kun me pystytään tutkimaan Jumalan antamin silmin, Pyhän Hengen silmin Jumalan sanaa. Ja me nähdään sitten, että tietyt asiat tulee vielä tapahtumaan. Ja sitten kun Antikristus, jos me saadaan olla täällä Jumalan armosta Herran Jeesuksen tulemuksen saakka, niin me nähdään kaikki tietyt asiat, että nyt tämä tapahtuu, mitä Jumalan sanassa sanotaan, että Antikristus tulee. Ja me tiedetään, että näiden päivien jälkeen aurinko pimenee, kuu pimenee ja taivaan voimat järkkyvät. Ja silloin Herra Jeesus tulee. Vaikka tarkkaa päivää ja hetkeä me ei tiedetä, mutta me pystytään tutkimaan aikojen merkkejä Jumalan antamalla ymmärryksellä. Kaikki, jotka palvelevat Herraa Jeesusta rakkauden totuudessa. Me emme ole siis, kaikki, jotka Jumalan on pelastamia, niin emme ole yön emmekä pimeän lapsia, että me eläisimme synnissä. Älkäämme siis nukkuko hengellisesti synnin himoja ja haluja seuraten niin kuin muut, vaan valvokaamme uskon kestäväisyydessä omaa tilaamme, kärsikäämme vaivaa Kristuksen uskossa sen uskonmäärän mukaan, kun Herra vaikuttaa meissä uskoa. Ja olkaamme raittiit, eli meidän tulee raitistua oikealla tavalla. Sillä tavalla, että Jumalan henki saa meissä yhä enemmän sijaa, ja me yhä enemmän opimme elämään Jumalan hengen mukaan, Jumalalle otollisesti, Kristuksen mielen mukaan. Ja ne, jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat. Tässä on nyt kaksi asiaa. Justiin ketkä tämä koen, että siinä on kaksi asiaa. Eli ne, jotka nukkuu fyysisesti, ne nukkuvat yöllä. Ja ne, jotka elävät hengellisessä pimeydessä, eli elävät synnin himojen ja halujen mukaan jumalattomuuden tilassa, niin ne elävät pimeydessä. Ja jotka juovuttavat itsensä, ne ovat yöllä juovuksissa, eli monestihan ryypätään yöllä, ja ne, jotka juovuttavat itsensä eikä synnin himojen ja halujen mukaan, paaduttavat itseään synnin himoja seuraten, niin ne elävät pimeydessä, yössä siis, lihan himojen ja halujen mukaan. Ja kaikki, jotka on päivän lapsia, Jumalan lapsia, olkaamme raittiit, vaeltakaamme hengessä. Eli jos me olemme syntyneet uudesti ylhäältä Jumalan hengessä, niin hengessä myös vaeltakaamme. Ja sitä kautta tätä pukeutuneena uskon ja rakkauden haarniskaan, eli mitä enemmän Jumalan rakkaus saa meissä sijaa, niin sitä enemmän Herran Jeesuksen usko meissä kasvaa. Ja sitten Herran Jeesuksen tuntemisen kautta se iankaikkisen elämän toivo, mielen uudistuksen kautta, lisääntyy meissä.
luottamus Jumalaan kasvaa meissä, kun me opitaan yhä enemmän turvaamaan häneen uskon kasvun kautta. Ja silloin meidän kypäränä on pelastuksen toivo. Sillä Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, eli siihen Jumalan vihaan, mikä tulee jumalattomia vastaan. Kohtaa jumalattomia niitä ihmisiä, jotka eivät ole ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Ja siitä vihasta Jumala pelastaa meidät Herran Jeesuksen ristintyön ansioiden kautta. Eli ei vihan ajasta, vaan Jumalan vihasta. Koska Herra Jeesus on kuollut puolestamme. Hän voitti synnin ja saatanan vallan ristillä, jotta me, kaikki, jotka Jumalan armosta ollaan pelastettuja, olimme valveilla tai nukuimme, eli fyysisesti olimme hereillä tai nukuimme. Kun me olemme Herran Jeesuksen omat, meillä on Pyhän Hengen sineetti, niin Herra Jeesus kyllä pelastaa meidät tulemuksessaan. Eli kunhan me hengellisesti valvomme omaa tilaamme, niin me voimme rauhallisesti nukkua yömme, tietäen sen, että Jumala pelastaa meidät. Eli siitäkin on muuten väärää opetusta, että Herran tulemus voi tapahtua milloin tahansa. No se siinä mielessä voi tapahtua milloin tahansa, että tarkkaa päivää ja hetkeä me emme tiedä, mutta sitten se voi tapahtua vasta, kun Antikristus on tullut ensin. Ja sen Antikristuksen 3,5 vuoden jälkeen, kun tietyt merkit ovat täyttyneet, niin silloin jonakin tiettynä päivänä ja hetkenä, minkä yksin Isä tietää, niin Herra Jeesus tulee takaisin toisen kerran. Ja meidän tulisi valvoa omaa tilaamme ja kehoittaa toinen toisiamme rohkeasti turvaamaan Jeesuksen rakkauden totuudessa. Sillä tavalla, että Jumalan henki, kun me valvomme Jumalan hengen vaikutuksesta, niin me itse saamme raitistua Jumalan armossa ja meidän kautta muut uskovat veljet ja sisaret saa rakentua uskossa. Ja meidän tulee rakentua Herran Jeesuksen uskossa Jumalan temppeliksi ja rakentaa toinen toistamme Jumalan rakkaudella. Se on se, ja kun laittomuus lisääntyy, se lähtee niitä vääriä oppeja tulemaan yhä enemmän ja enemmän. Sellaisia, mitkä lähtee herkästi viemään meitä väärään suuntaan. Ja Jeesushan sanoo Paavalin kautta, että älkää menettäkö heti mielenne malttia, kun puhutaan näistä Herran Jeesuksen tulemukseen liittyvistä asioista ja väärällä tavalla opetetaan esimerkiksi Herran Jeesuksen ja Antikristuksen tulemuksen järjestyksistä. Niin meidän tulee kärsivällisesti tuoda esille sitä totuutta, valvoa omaa tilaamme rakkauden totuudessa ja sitten tuoda esille sitä Jumalan sanaa oikealla tavalla, niin että me valvomme itseämme ja meidän kautta Jumalan armon vaikutuksesta sitten muut uskovat veljet ja sisaret. Me saadaan yhdessä rakentua kohti yhtä uskoa, mennä oikeaan suuntaan Jumalan hengen vaikutuksesta. Tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa. Se on moi.